Mä ajattelin, että mä voisin esitellä teille pikkasen verstasta. Tää on se pääasia, missä mä säilytän niin kuin pienempiä kamoja, vähän tuoleja ja kuvailen TikTok-videoita. Ja sitten tuolla puolella on semmoinen isompi varasto, tai missä on enemmän tilaa, missä on sitten isommat pöydät, tuolit, muut. Ja tuolla puolella vielä sitten 10-15 neliö on semmoinen työtila, missä on kaikki työkalut ja muut. Mut joo, tää on pikkasen turpeen, mutta kurkistetaan. Elikkä, täältä näyttää verstas. Se saattaa tottumattomasta näyttää helvetin sekaiselta, mutta se ei oo. Normaalisti täällä on kaikki järjestyksessä, aakkosjärjestyksessä mieluiten, mutta nyt täällä on hyvä syy, miksi tää ei oo. Eli täällä on tämmöset kamat. Täällä on Artekin Pirkko Stenrosin 50-luvun tuoleja. Niitä on 9 kappaletta ja sitten tuolla puolella on 2 pöytää niistä. Eli mä ostin noin 70 ja ne on nyt menossa huutokauppaan. Huutokauppa järjestetään toki vasta toinen päivä joulukuuta. Ja siinä samassa huutokaupassa on tyneleitä, Eliel Saarisen valaisimia ja Artekin muitakin kamoja. Niin sen takia mä laitoin ne sinne. Mä odotan ehkä, että niissä saisi niille 500, mutta eihän sitä ikinä tiedä, jos joku japanilainen keräilijä haluaa just noin. No jo vähän tietysti toi väri on vähän funky, kun se on tommonen vihreä. Mutta on tosi helpot entisöitävät. Siinä on niin kuin pari kangaspalaa selässä ja yksi yhtenäinen kangaspala siellä alapuolella, että ne on tosi helpot fiksattavat. Ja mä teen näistä kaikista kamoista, mitä täällä on, niin yksittäisiä videoita ja kerron sitten niiden suunnittelijoista tarkemmin. Mutta toi Pirkko Stenros, niin siitä ehkä, no siitä muutama sana. Pirkko Stenros oli valmistu siis 51 niin kuin muotoilijaksi. Ja sen jälkeen se meni Artekille ja se ehti Artekilla olla vaan 3 vuotta, jonka jälkeen se perusti sitten oman firman ja sitten se oli Muurame kalusteella pitkän aikaa. Mun mielestä se omisti sitä tälläkin toimarina. Mutta siis se teki ainoastaan 3 vuotta Artekille näitä kamoja. Ja näitä ei ole ihan kauheasti liikkunut niin kuin missään. Näitä tuoleja jonkin verran näkynyt niin kuin vaaleita versioita, mutta pöytiä en ole nähnyt ikinä yhtään. Sen takia se huutokauppa onkin semmoinen mielenkiintoinen katsoa, että mitä siellä sitten tulee. Mutta joo, tää on ehkä se pääsyy, että näitä tuoleja on niin helvetisti, että tää on niinku epäsiistin näköinen. Muuten tää on semmoinen niinku tosi fiksu ja filmaattinen. Mutta joo, tuolla takaseinällä, siellä on mun rakkaita valoja. Täällä on joku 20-30 valoa, ylhäällä on lisää ja sitten tuolla puolella on vähän lisää. Mutta mä oon tyysistynyt valoihin, mä en enää kerää valoja. Ellei ole sitten joku tosi spektaakkeli. Niin sit mä keräilen, tai sit mä niinku hamstraan, mutta mä en enää osta niinku ihan perus semmoista 60-70-luvun valoa, vaan sitten jos mä ostan, niin ne on sitten sievää tai taitoa tai jotain sitä niinku vähän spektaakkelimpaa. Mutta noista mä ajattelin nyt sitten pikkuhiljaa luopua, että mä lahjoittelen niitä pois ja näin päin. Niin ja täällä. Täällä on sitten, mä en muista maksuiko tää 30 vai paljonko tämmönen Pian kaappi. Tää oli jo kerran myyty 250, mutta sit se ostaja, perunakaupat, se ei saanutkaan sitä vietyä, niin sit mä ajattelin, että sen mä otan nyt entisöintipöydälle ja fiksailen kuntoon, mutta mä teen siitäkin sitten erikseen video. Sitten, tuolit on täällä, ei nyt ihan aakkosjärjestyksessä, siellä on Asko, tommonen paripöytä, vai mikähän sarjapöytä, sitten siinä on Askon perustuoli ja Lamhulstia, sitten on tämmönen 70-luvun koulutuoli, toi, mikä mä oon tehnyt noin, Tammesta noi osat, mutta se on vielä kesken. Sitten täällä on tämmöinen mysteerituoli. Ja tämä mysteerituoli on siis siitä mysteeri, eli sitä on mietitty, että kenenkä valmistajan se on. Tai kenenkä se on suunnittelema. Siinä on epäilty, että olisiko se Kukkapuro, olisiko se Aalto, olisiko se Rinaldi, mutta siihen ei kukaan osannut sanoa. Se me tiedetään, että se on vuodelta 76. Ja voihan se olla, että se on joku Ikean tai ihan joku randomi. Mutta siinä on jotain mielenkiintoista, niin siksi sitä nyt vähän mielenkiintoista. Sen takia mä en ole sitä luopunutkaan, enkä henkit heittänyt sitä pois tai myynyt, koska mä haluan selvittää, että mikä se oikein on. Se on vaan tyylikkään näköinen. Eli täällä mä pidän semmoset, mitä mä haluan niin vähän jemmailla itse vielä. Sitten täällä on toiset tommoset mysteerituolit, nämä siniset. Ja näitten valmistajaa myöskään ei ole keksitty, mutta noi on itse asiassa jo niin kuin myyty. Se tulee hakemaan ne tässä joku päivä. Ja mitäs täällä on muuta? Niin, pajamiehen Bonanza. Tästä mä maksoin 30. Tää on Bonanza sohvapöytä. Sitten täällä on Askon 30-luvun tupakkapöytä. Eino nimeltään, niin kuin sen mallinimi on Eino.
Sitten tässä on Arnion Pirtti. Ja tuosta maksoi 20. Ja tuossa oli se, että se oli valkoinen ja se oli tosi huonossa kunnossa. Niin siksi mä purin sen ihan pieniin palojen päätin, että mä maalaan sen tuon väriseksi. Sitten täällä on yksi tämmöinen herkkupala. Tämä on 40-luvun konttorituoli. Tämä on ehkä mun suosikki. Ja tämä on semmoinen, että tämän mä myyn, niin mä laitan sen sitten siitä rahat hyväntekeväisyyteen. Ja sen takia mä laitan hyväntekeväisyyteen, koska mulla vinkattiin, että mistä ton niin kun saa. Toi maksaa 40 ja ton myy, niin se voi olla joku 150, 200, 250. Niin siitä mä laitan sitten rahat hyväntekeväisyyteen. Niin, tässä se on. Sitten tässä on Mikko Nupposen tämmönen yksi tuoli, mikä mulla on nyt tällä hetkellä työn alla. Mä poistelen tästä maaleja ja sit mä öljyän sen. Täällä on siis, niin, täällä on ihan järkyttävästi eri romua. Mut mä teen näistä kaikista jonkunlaisen semmosen yhteenvedon, tai ei yhteenvedon, vaan tarkemman, että kuka ne on suunnitellut, paljonko mä oon ostanut ja minkä arvoisia ne on. Ja tässä on siis 1/4 kamoista, mitä täältä löytyy. Mut joo, tämmönen on verstas, pikkasen sekava semmonen, mut pääsit ainakin niinku kurkistamaan, mitä täältä löytyy.